Ja tässä ratajärjestys. Tuija Helander kuusisto, joka olympiakisoissa 84 oli seitsemäs, juoksee radalla 5. Vajaa minuutti jännitettävää Tuija Helander kuusiston puolelta. Ambrosiene, Williams, Bush, Ulrich, Helander kuusisto, Farmer, Brown King, Flinto. Hyvin tasainen oli tuo lähtö. Australian Flintoff aloittaa voimakkaasti tuolla uloimmalla radalla. Ja siinä jo Ulrich on saamassa Tuijan kiinni. Tullaan toiselle aidalle. Pientä tipsuttelua siinä. Flintoff ja Ulrich ovat tasoissa. Bus aloittaa nyt nousunsa. Hän aloitti melkoisen rauhallisesti, mutta tällä aidalla hän on jo kakkosena Flintoffin jälkeen. Flintoff vetää todella kovaa tuolla uloimmalla radalla. Sabine Bus on kuitenkin kakkosena. Ja Tuijakin on saanut vauhtia juoksuunsa. Hän on tuossa kolmen joukossa, kun on kaksi aitaa vielä jäljellä. Sitten Tuija kuitenkin kangistuu. Siinä tulee myöskin Jamaikan Sandra Palmer. Hän on tällä hetkellä kakkosena. Bus johtaa, hän tulee ja ottaa tässä sen, mitä hänelle povattiinkin, maailmanmestaruuden. Bus voittaa, Flintoff kakkonen, Ulrich kolmonen, sitten Farmer ja sitten Tuija viides.